että sitä ollaan taas. Na. Paskalle pitäisi päästä, vessa ryöstää pitäisi tässä nyt. Eikä hiskuta kellekään. Ja sitten pyssypalvi. Apuva! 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 Va! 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 Mikäs miehelle on hätänä? Ei ole patruunaa, että vessa pitäisi ryöstää. Odotappas, minä katson, jos minulla olisi. Tässä on patruunaa. Kiitos. Hetkonen. Jeepari! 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 Apua! Hetkinen, sinullahan on siinä pyssy. Pyssy on. No. Apua! Jeepari! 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 Nyt on semmonen homma, James, että... Kiltisti luontuihin. Jeepari! Ja... Jeepari! Me lähdemme tästä... kahdesta putkaan. Ei mennä putkaan, ei auttakaa! Ei mennä putkaan!